Oikein hyvää yötä. Nyt on kello nimittäin 1. Noin kello 1 yöllä. Ja täällä vokkaillaan, kun ei mukamas aiemmin joutanut. Tämä on ihan normaalia meikäläiselle. Joo, tämäkin homma oli tarkoitus hoitaa varmaan joskus about 8 aikaa illalla, mutta kun aina tulee viivästyksiä jostain kumman syystä. Ja tuo äskeinen vesisade, mikä kävi sadekuuro, ainakin puoli tuntia kesti, ei ainakaan yhtään nopeuttanut tätä hommaa. Mutta eipä siinä. Mitäs pienistä viikonloppu ja kesäyö. Ei se ole niin tarkkaa. Joo. Kananfilleet on paistettu. Nyt on ne wok-vihannekset siinä käristymässä. Aika miejolla lämmöllä, ettei vahingossakaan pala. Se ei oo kivaa se, jos niin käy. Joo. No eikö se onnistu yhdelläkään? No, jotenkuten. Sitten vaan nuo kanat takaisin sinne sekkaan. Joo, liekki sammuu. Pöperö on valmis. Kyllä. Näihin kuviin ja tunnelmiin.